Arvoisa puhemies, fossiilista sähköä ajetaan alas. Ja hyvä niin, sähkön hinnan nopea nousu kuitenkin todisti, ellei uusiutuvaa ja päästötöntä kapasiteettia rakenneta riittävästi, huonosti käy. Ja kun Euroopan sähkömarkkinoiden integraatio etenee, hinnan noususta kärsivät nekin maat, jotka itse rakentavat päästötöntä ja puhdasta enemmän kaiken aikaa. Sähkön tarjonnan volatiliteetti kasvaa, erityisesti tuulivoiman seurauksena. Olemme Euroopassa unohtaneet reagoida sähkön tuotannon rakenteen radikaaliin muutokseen. Meillä on joskus liikaa sähköä, mutta monesti myös liian vähäisin. Me tarvitsemme enemmän säätövoimaa. Tarvitsemme järjestelmän, jossa jäsenmaat velvoitetaan ylläpitämään riittävää säätövoimakapasiteettia. Tässä asiassa eteneminen on mielestäni ehto sille, että sähkömarkkinoiden integraatiota voidaan jatkuvasti lisätä.